Se on kuule terve ja ensimmäinen video Clash of Clansista. Nytten me tehdään jotain vaan tässä nyt, et ihan säätämistä. Tää on nyt ensimmäinen video ja mä tuun tekemään varmaan base-juttuja kaikkea, että tämmösiä base-kuideja. Mulla on TH8, että mä oon pelannut tätä aika paljon enemmän jo tätä ennen ja sellaista, joten mä en pidä ääniä, koska ne silleen jännästi sekoittuu ne äänet. Kun mä puhelimen mikkiä käytän, niin ne äänet silleen jännästi sekoittuu. Niin ne peliäänet ei voi olla nyt tässä, mutta ihan me niitä tarvita. Mulla ei muuten, mä en voi hyökätä tai mitään, mutta tämmönen base ja niin. Tää on aika vasta saanut tän TH8, että se on vähän surkea, mutta tää ihan tarpeeksi alkuun. Tässä mä näytän, voitte katsoa noita levelejä. Parraksi siellä ykkösellä, tämä on kakkosella ja nämä on tosiaan vitosella. Kaikki kutosella, yksi kasilla täällä. Pitäisi ruveta upgradeaamaan näitä. Kaikki kasille. Tämä lähiaikana upgradeataan. Tämä vielä uusiksi, tämä vielä uusiksi ja tämä vielä uusiksi. Sitten päästään aitojen pariin ja sen jälkeen ei vaan näihin. Tai ehkäpä jo. Sano näihin. Nämä kasille. Ja ehkä tämä jopa kakkoselle. Ei nyt puhuta niistä, kun emme tiedä mitä muutoksia siihen voisi tulla. Tämmönen YouTubesta katsottu base. Mä oon tämmöisessä klaanissa kuin Chicago Bulls 1. Tää on ihan hyvä klaani. Siitä näette vähän. Se on nää tyypit täältä. Liideri on toi Memo. Kantokana tossa. Oho, mä oon Clan Warsissa. Kassuu. Katsotaan tää Michaelin base, kun se on 4-5-levuinen, mä oon 4-7. Verrataan näitä vähän. Oho. No on se. Ajat on kyllä helposti paremmat, mutta se on Barbarian Kingi. Siellä on 7 tykit ja Witcher Tower level 2. 4. Mortar. Aika huono mortarijärjestelmä. Kyllä se minulla on parempi. Veisi. Airdefense 3 on hyvä. Nämä on 160 tyyppiä mahtuu parraksi. Oho, parraksi 9. Oho. On tällä. Onko täällä muita mitään aika meidän tasoisia pelaajia? Sitten voitaisiin jopa lopettaa tää video. Se katsotaan. Tuossa The Big Boss. Ja TH6. Oho. 45 levelin. On sillä kyllä hienosti nämä kollektorit mainit, mutta kannon 7. 10. Tää on aika samanlainen kuin mulla. Town Hall 6. Mä olin kaikki aidat näitä 4, paitsi mä olin välillä vähemmän näitä 5. Ja mulla ei ollut näitä. Mä olin varmaan kasilla kaikki nää. Mä en oo niitä uppelannut pitkään aikaa. Visut näyttää olevan 3, vai 4.
Mä tiedä. 3 mun mielestä. Onko siellä ketään toista? Mun tasosta. Katsotaanpa 64-levuinen jätkä. Oho. Mitä? Se hyökkää 200 archerilla. Onkohan hyvä? Paitsi Mortar pyyhkäsee ne heti pois pelin nappulalaudalta. Onkohan mulla näin hyvää peissiä? 64-levuisena. Kyllä mä uskon, että mulla olisi parempi peissi. Ainakin jos multa kysyttäisiin. Nämä pyrin saamaan 6 tällä, nämä 8, nämä 9 ja ehkä 10, nämä 4, tämä 2, nämä 10, nämä 5 ja nämä 6. Se on ihan hyvä sitten, mutta ei me tässä nyt muuta asiaa ollut, että niin, se oli vaan tämmönen ensimmäinen video ja se on moro.